Kyllähän on siinä mielessä hyvä homma, että koskaan ei ole liian myöhäistä. Et silloin kun meikäläinenkin kävi kouluja, niin se oli käytävä aikana ja sitten se loppui siihen ne mahdollisuudet. Mutta nykyään voi sitten vielä aikuisena ja muuten etsiytyä, kouluttautua uudelleen ja hakea sitä tietoa ja oppia sitten vaikka lopun ikäänsä. Niin, ainakin aikuiskoulutusmahdollisuuksia on, mutta sitä mä en tiedä tänä päivänä. Nyt kun joka paikassa tuntuu tuo säästökuuri olevan melkoinen, niin miten niihin nyt sitten pääsee? Kyllähän niitä on väyliä monenlaisia, että tuolta netistä kun rupeaa kaivamaan, niin kyllä sieltä löytyy kyllä jokaiselle jotain. Kyllähän tuo koulutustarjonta on niin monipuolinen nykyään, että kyllä sieltä varmaan jokainen jotain löytää. Mutta se on tärkeä kuitenkin, olisi tärkeä niin kuin meikäläisen näkökulmasta ajatellen, niin tuo peruskoulun päästötodistus, niin se olisi kyllä hyvä hankkia. Et ilman sitä on heikompaa, mutta sen saa kyllä suhteellisen vähällä työllä ja läsnäololla suurin piirtein sen. Mä oon vähän eri mieltä tuosta hommasta. Ai jaa. Peruskoulun päästötodistuksen saaminen on kiven alla. Se on todella vaativa suoritus. Se mitenkä sen ottaa, että mä sanoisin kuitenkin, että läsnäololla ja kuuntelemalla ja niin aika lailla pääsee ulos sieltä paperit kourassa. Niin, mutta sitten se numero on semmoinen kuin 6.06, mille ei hirveästi juhlita. No ei sillä juhlita, mutta se on tyhjää parempi kuitenkin. Ja sitten katos, nykyäänhän on sitten mahdollisuus käydä kaiken maailman kymppiluokkaa ja suoritella näitä peruskouluhommia, korotella ja muuta. Nämä tiet on nykyään niin laveet ja monimuotoiset, että mahdollisuuksia kyllä on, mutta se on vaan, että nuoret ei välttämättä niin kuin tiedä näistä kaikista mahdollisuuksista. Se pitäisi oppilaan ohjausta ja tämmöistä koulutussuunnittelua, niin sitä pitäisi olla sitten nuorille esittää. Ja joku peruskoulu, niin senhän voit sitten, jos sinut jää esimerkiksi viimeinen vuosi syystä tai toisesta käymättä, sä voit kansanopistossa käydä sen. Mä en muista, mikä siinä oli linja-autoasemaa vastapäätä joskus 80, olisiko ollut 2 tai 3? Joo, siinä oli työväenopisto silloin. Ja siinä oli mun mielestä, koska mä istuin siinä yhden vuoden ja sitten se rupesi vituttamaan puolessa välissä kohtaa ja mä lähdin sieltä helvettiin. Sitten mulle sanottiin, että olisi niin pitänyt opiskella. No menin uudestaan sinne. Oho. Ja sitten mä sain sen läpi. Siellä oli muuten Tenhusen Pekka. No just meinasin kysyä, oli, että oliko Pekka. Joo. Siinä oli muuten kans harvinaisen rento opettaja. Joo, Pekka osas niin kuin nähdä metsän puilta, taikka puut metsältä. Joo, mä kävin morjastamassa tossa joku aika sitten. On siitä nyt 2-3 vuotta aikaa, mutta silloin vielä oli toi... Mikäs tää nyt oli se koulu, mikä nyt lakkautettiin? Toi Vuorikatu. Niin. No siellä se Pekka oli töissä. Sehän oli ylennyt oikein rehtoriksi. Kyllä, kyllä. Mä olin yllättynyt, että tämähän... Joo, ja kyllä Pekan ansiosta... Niinku systeemit oikein vakavasti ottanut. Pekan ansiosta. Moni sai päästötodistukset kyllä, että kyllä se Pekka yritti, että sieltä olisi pojat ja tytöt niin lapun kouraa saaneet, mutta että ei se aina sitten onnistunut. Joo, pitkä pinna oli silläkin herralla, kyllä täytyy myöntää. Joo, Pekka on ollut eläkkeelle monet vuodet. No, ansai tulla eläkkeelle. No varmaan niin, vaan se teki. En tiedä, miten monta oppilasta sä, ethän sä voit tollaiseen kysymykseen tietenkään vastata, tai et voi millään tavalla muistaa, mutta miten suurta oppilasryhmää sä oot oikeasti? Teillä opettajillahan on omat luokat aika pitkä. Niin on, joo. Niin kuinka monta sun niin suoranaisessa luokanopetuksessa on ollut? Siis montako oppilasta on ollut suurin piirtein sun... Nyt kun mä rupean miettimään. Se on kyllä oikeastaan aika helppo lasku, että 4 kertaa... Sanotaan on pyöreästi, että ne on erityisoppilaita noin 100. Vaan? Niin. Katos, kun se oli aina sitten 3-4 vuoden setti. Setti sen luokan kanssa, kyllähän siinä porukka osittain vaihtui, ja eikä niitä loppujen lopuksi sitten niin hirveästi, toista 100 jonkun verran. Että ei niitä hirveän paljon ollut. Toi oli yllättävää. Mä olisin olettanut, että se olisi ollut ihan oikein 1000, jopa 10 000. Ei. Kyllähän jollain luokanopettajalla niitä saattaa sitten olla. Ja kyllähän sellaisille, jotka vaihtaa jatkuvasti niin kuin opetusryhmää, niin niillähän on. Mutta mullakin oli aina ne 3-4 vuotta, niin 4 vuotta oli jo suurin piirtein aina sama porukka. No eikö noihin samoihin naamareihin voisi kyllästyä? Ne kyllästyvissiin enemmän, mutta
Et ei se, en mä kyllästynyt. Ne on mukavia, joo. muistoja, ei mulla ole mitään niin kuin jäänyt hampaankoloa eikä muuta. Mukavia muistoja pelkästään. Ja sitten tietysti se hyvin vaikea kysymys, mikä ja kuka mahtoi olla mieleenpainovin oppilas? Niitä on monta, mutta en käyttäisi nimiä luettelemaan, mutta että kyllähän siellä värikkäitä hahmoja tietysti enemmän tai vähemmän värikkäitä, sanotaan näin. Hahmoja oli porukas aina, mutta että siis ei voi toisen edelle laittaa niin kuin oikein missään suhteessa. Kyllä kaikki kaverit jollakin lailla sitten jäi mieleen, joku paremmin, joku huonommin. Että kyllä kun luokkakuvia vanhoja kattelee, niin kyllä sieltä melkein kaikkien nimet muistaa. Ja joskus tuo kaupungin, kun tulee vastaan, niin tulee morjestettua. Kyllä nekin vanhan koiran vielä tuntee. Joo, kyllä. Hei, pistetään taas soimaan vähän musiikkia, jatketaan jutustelua hetken päästä ja näin pois päiten. Eli toisin sanoen, meillä on täällä live-vieraita. Me nyt tässä vähän muistellaan menneitä ja fiilistellään ja juodaan kahvia, vaikka kahvi nyt sitten onkin pahasta. Nimittäin jossain vaiheessa elämääsi sinulle luultavasti tarjotaan kahvia. Tarjoaja voi olla ystävä, ventovieras tai jopa oma perheenjäsen. Monet ovat siirtyneet kahviin kevyemmistä aineista, kuten teestä. Kun sinulle tarjotaan kahvia, sano aina rohkeasti ei. Moni viaton nuori on joutunut kahvin pirullisen ikeen alle. Ja nyt kuunnellaan sitten musiikkia ja jatketaan hetkisen päästä. Just fight it doesn't matter who's wrong.